katsokaa kaikkia soittimia. Nyt kuunnellaan sirkuspolkka ja sitten tapaamme kaikki eri instrumentit. Jäikskats! Orkesterissa on 4 soitinryhmä, ja suurin niistä on jousisto. Siellä on 4 erilaista jousisoitinta, ja pienin on viulu. Ja sitten alto violo. Ja nyt cello. Ja kontrabasso. Wow. Okei. Jousisto voi soittaa 2 eri tavalla, niin sormella, pizzicato. Ja niin jousella, la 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 di.